Joo, tässä taas. Mitäs teet, jos olet suuryritys, joka tuottaa mediatuotantona sarjoja ja elokuvia? Ja sit saat megatuotannosta huonoja arvosteluja. Mitä toimit? No, tietenkin tukit arvosteluja ja syytät arvostelijoita rasismista. Tässä tämän Amazonin Primein niin kuin on pieni ongelma, koska tämä Valtasormukset, siihen Tolkienin kirjaan perustuvia juttuja, niin ei nyt oikein innostanut kovinkaan paljon näitä yleisöä sinänsä. Joo. Viralliset arvostelijat tietenkin ylistää taivaisiin, niin kuin IMDb:ssä, jonka Amazon omistaa. Kyllä siellä ne arvostelijat tietää, että mitä pitää kehua ja mitä pitää haukkua. Jos epäilette, katsokaa vaikka huvikseen IMDb:ssä sen siviseikkailu Orwellin ensimmäisen ja toisen kauden virallisten arvostelijoiden arvostelu. Aika raju ero. Ensimmäisessä kaudella alhaalla ja toisella ylhäällä. Mitä tapahtuu? Sen omistajuus vaihtuu tällä sarjalla, niin arvostelijat tietää, ketä pitää kehua ja ketä haukkua. Mutta kansalaisten mielipiteitä on vähän vaikeampi hallita. Mutta on sekin mahdollista sinänsä. IMDb:ssä niin kuin alle 6 tähden arvostelut vaan näkyy ja kaikki on sitten muita. Ja kato, pottajahan on vaan huonoja arvosanoja antavat. Joo, Rotten Tomatoes, joka on sekin omistettu kanssa ja varmaan yrittää vieläkin pitää tätä kovaa kritiikkiä aisoissa. Metacritic ja muut, niin ne on vähän vapaampia sinänsä. Mutta kiinnostavinta on just siinä Amazonin omassa suoratoistopalvelussa. Siellä ei ole tietääkseni vielä, ehkä tämä on muuttunut, mutta ainakin tässä eilen ja aamulla ei tainnut olla muuttunut se, että kato, siellä ne ihmiset Amazonin palvelussa on ne, jotka on oikeasti maksanut siitä sarjasta tai tästä palvelusta, että ne voi katsoa näitä elokuvia ja sarjoja. Ja Amazon pystyisi katsomaan, että onko ne ihminen oikeasti katsonut sen sarjan, että se varmaan näkyisi, että onko se täysin 100% tai 90%, jos se jättää lopputekstit ja muut katsomatta tai muita vastaavaa. Että se on oikeasti katsonut koko sarjan ja ne ei saa kirjoittaa arvosteluja. Kato, se olisi vaarallinen tilanne Amazonille, koska se filmiteollisuus tajusi, että hei, varsinkin osakesijoittajat ja muut huomasivat, että hetkinen, minkä takia arvosteluissa on näin huono, ja nämä ihmiset on oikeasti nähnyt, tilastot näyttää, että ne on katsonut koko sarjan ja antanut huonoja arvosanoja. Mitäs tämä on? Koska Amazonhan on jättiläinen oikeasti. Tämä elokuvatuotanto on tällainen sivutuotantoa tälle pääjohtaja Bezosille. Eli se kyllä kestää nämä tappiat, vaikka se olisikin Tolkienin sarja niin kuin on miljardi, vaikka sen se voi polttaa yksinkertaisesti, se silti ansaitsee. Mutta vaarallista on siinä se, että kansalaiset ei tykkää tässä ja nämä asiakkaat, että hei, tämä on hemmetin huono. Ja ymmärtääkseni se on aika huono tämä Tolkienin sitä tehty sarja tässä vaiheessa, ne Valtasormukset. Eli tämä ei ole hyvä tilanne, koska osakesijoittajat ja muut vastaavat näkee, että mitä tapahtui. Mitä hemmettiä tää on? Te kämmäsitte. No, ei mikään yllätys. Mäkin on muutaman jutun tehnyt, miten ne Tolkien asiantuntijalle annettiin potkut. Ne palkas pari käsikirjoittajia ja ohjaajia, joilla ei ollut mitään niin kuin aikaisempaa työtä, mitä ne olisi todistanut. Niin kuin, jokainen voi itse tarkistaa. IMDb:ssä löytyy, kun tarkistatte näiden taustoja. Niin löytyy vähän, että ei ole kovin kummosia näytteitä esittää sinänsä. Eli pelkät harrastelijakirjoittajat sai tehdä tämän jutun. Ja sehän näkyy. Kattokaa vaikka arvosteluja tai pätkiä siitä, tai kattokaa itse se koko sarja. Tosin arvostelemahan te ette pääse sitä. Mutta tässä nähdään, minkälainen voima on sekä isolla megayhtiöillä, jotka voi päättää, että huonoja arvosteluja ei näytetä, ja viralliset arvostelijat ei uskalla sanoa mitään, ainakaan merkittävissä määrin. Mutta näkyy myös tavallisten kansalaisten ja käyttäjien voima, kun sinne sanoo, että hei, tämä on hemmetin huono sarja, tässä syyt ja syyt. Tietenkin varmaan botteja ja muita on puoleen ja toiseen. Mutta tämä on myös kulttuurisotaa tietyllä tavalla. Jotkut haluaa oikeasti tärvellä Tolkienin maailman sinänsä. Ne haluaa luoda sen omaksi kuvaksi. Ehkä tähän sen Tolkienin kuulussa sanat toimii. Paha ei voi luoda mitään. Se voi vaan turmella ja korruptoida sen, mitä hyvän voimat on luonut. Tässä kaikki. Jatko.